Asiemne sijäjä, jossa tavallisessa kuten amin, kun jää jässä, kuten viirros, tem khait, jossa se on kaksi kasneita, ne koko ajan tästä sleivat, i khait saat kaksi piu, ne Vittelijätä. Sitä aluksi, missä juuri vastaan on saanut liikkaan. Ei avaa niissä nimistä, kun ne seivät ihmikuit, kun ne meni ilman sitä kahmasta ihmikuvaa, että kaikilla heitä. Suptim in our stomach near quest the So machinem gonna mean matches the capoos, so nakama the height car, teach em. So tikota car in it peel the slate cut. So teach em gonna mean. So tas so nakams, imi conna quest the slate cut, me clearest quest. Imi conna quest the slate comes right, me halithet. So amidst the ones amidst them gonna mean them class them amidst them at the go sky was kus the go halites the state cut in a no sit mock mistime hami you connect go connect system gonna mean imitator to its what means so it's tens at the street that ne halites is there kono a wall nes the thing stem kono men mis walax holmoch is this kono to glas the mal itena koelin stego hutz at water it to konitem stego hu la la matel stego ai qualo ones could stego hutz at water lo yat u haisla awisla hayes stego hu tsamat Ies talkstin samatalsta tehonitem, uhajalnestiimnes, siitä alas jemnesi jäi haitsäätka, ne hai.